No niin, eli tämä on sitten osa kolme. Tervetuloa seuraamaan tätä kokoomus vastaan perussuomalaista vaaliväittelyä Kolumbuksen fregatissa. Täällä on muuten aika hyvä menu, että kannattaa sitten suosittele itse lihapulla-annosta, se on aika hyvä. Mun nimeni on Ossi Mäntulatti ja mulla on vieressäni tässä vasemmalla Eija-Terhe Saarinen ja Pertti Villo. Kertokaa se ehdokkaan vielä numeron, että ja mistä puolueesta olet? Joo, Pertti Villo ja Vuosaaren perussuomalaisista ja numero on 707. Eija-Terhe Saarinen Vuosaaresta kokoomus ja numero 262. No niin, ja mennään sitten saman tien seuraavaan aiheeseen. Eli aihe, joka on lähetty Facebookissa, niin on ruuhkamaksut. Sen verran mä katsoin tuossa niin itse tästä vaalikoneen vastauksesta, että vihervasemmisto kannattaa ruuhkamaksuja. Miten on kokoomukseen perussuomalaisten laita? Terhe. En kannata ruuhkamaksuja. Jos halutaan julkista liikennettä lisää, se pitää lisätä julkista liikennettä houkuttelevuudella, eikä ruuhkamaksuilla. Ruuhkamaksut, jos tulisi Helsinkiin, niin se huonontaisi vanhemman väestön asemaa, jotka joutuu useasti liikkumaan autolla ja ajaisi heitä silloin, koska he eivät välttämättä pysty aina käyttämään autoja, julkista liikennettä. Mielestäni ei ole hyötyä niistä. Pertti. Yksinkertaisesti tässä vaiheessa mun mielestä ei ole ajankohtaista. No se oli selkeä vastaus, ei tästäkään oikein vastakkainasettelu tule. Mennään eteenpäin, kysytään saman tien toinen liikennekysymys, kyllä tai ei. Keksussa tunneli. Kyllä kannatan. Saadaan rahaa menemään paljon tärkeämpää. Eli täällä oli keskustelu, niin kyllä täällä oli ei. Selvä. Siirrytään asiaan, joka varmasti kaikki helsinkiläisiä kiinnostaa, eli asumisen kalleuteen. Asumisen kalleus on Helsingissä niin kuin iso ongelma sillä tavalla, että me ajetaan noita hyvätuloisia perheitä naapurikuntiin. Onko tämä hyvä juttu? Eija-Terhe, ole hyvä. Ei, asumisen kalleus, että se on yksi todella iso ongelma. Itse en ole niin kauheasti perehtynyt tähän, mutta olen itse asunut vuokralla viimeisen vuoden, nyt olen asunut omistusasunnossa. Ennen sitä asunut koko ikäni lähes vuokralla. Ja nyt kun mä muutin omistusasuntoon, niin jotenkin tuntuu kornilta, että mulla asumiskustannukset ei kauheasti edes noussut. Et sillä tapaa niin vuokra-asuntojen pitäisi olla, miten vuokrat pitäisi olla kohtuullisempia. Pitäisi olla selkeästi halvempaa asua vuokralla kuin omistaa asunto. Ja nyt, niin jos mietitään kuukausikustannuksia. Tähän pitäisi tulla selkeästi jonkunlainen järki, että vuokrat pitäisi kohtuullistaa. Miten se toteutetaan, en osaa sanoa. Tarvitaanko kaavoittaa lisää tontteja? Miten valvotaan sitä, että tonteille rakennetaan vuokra-asuntoja? Näitä normaaleja, tavallisia vuokra-asuntoja, ei kovan rahan vuokra-asuntoja. Siihen mulla ei ole mitään niin kuin nyt tarkempaa tietoa. Tämä on sellainen asia, mikä on kuitenkin asia, mitä mä haluan ajaa. Ja siihen tutustua tarkemmin. No niin, Pertti. Joo, siis sanotaan, että tämä asumisen kalleus on nimenomaan Helsingissä. Ihan ensinnäkin Helsingin kaupunki omistaa noin 80% koko Helsingin pinta-alasta on kaupunki omistaa. Ja kuka tällä hetkellä käyttää suurinta valtaa Helsingin valtuustossa? Senkin varmaan kaikki tietää. Ja kaikki puhuu nyt siitä edullisesta vuokra-asumisesta. Mutta oikeasti, mitä tapahtuu? Esimerkiksi tontin vuokrat tulee nyt nousemaan. Ja kun tässä on niin, että kaikki vaikuttaa kaikkeen. Jos tontin vuokrat nousee, se vaikuttaa kiinteistöveroon. Kun vuokrapuolella nousee vuokrat, se vaikuttaa osakkeisiin. Ja mä sanon sen, että niin kauan kun tilanne on se, että se on niin työttömyydessä kuin asunnottomuudessakin, että kun siitä hyötyy kaikki muut kuin se itse kohde, niin sitä oikeasti ei halutakaan poistaa. Ja asuntojen hinta on hyvin helposti ratkaistavassa sillä, kun puhutaan kysynnästä ja tarjonnasta. Niin kauan kun Helsingissä on kysyntä kovempi kuin tarjonta, hinnat ei tule alas, se on vaan näin. Ja mä pelkään pahoin, että jos tähän ei valtiovalta kun puutu vielä vahvemmin, niin tähän emme saa korjausta. Se vaan on näin. Ja kun minä menen tuonne rautatieasemalle aamullakin ja katselen kuinka paljon Helsinkiin tulee ihmisiä töihin ja ne on halpoihin näihin palvelualoihin, kun ihmiset tulee töihin ja ne menee junalla takaisin, niin sinne minne ne menee, sinne menee myös verorahat. Turha itkeä, että halutaan tänne palvelualoille ihmisiä töihin,
mun verorahat menee sitten muuhun. Ja nyt täytyy ottaa huomioon, kun multakin on kysytty, että kun kaikki puolueet puhuu samaa, niin ei tiedetä ketä äänestää. No se ero, nyt voin sanoa ainakin, on Helsingissä. Tiedetään ketkä on olleet vallassa ja puhuvat samoista asioista. Herää kysymys, miksi niitä ei ole muutettu, kun valta on ollut. No niin, Terhe, mitäs, kannatatko näitä, niin kun, tässä niin kun Helsingissä korottaa vuokria aika runsaasti, niin mitäs sä kommentoit tähän näin? Ja... No mä niin, itse asiassa mun mielestä hyvä, niin kun, mitä mä voisin tässä lainata, niin oikeustieteen tohtori Olavi Syrjänen on esittänyt tämmöisiä, hän on tutkinut asiaa ja hän on esittänyt tässä muun muassa, että valtio, koska nyt hän ajatellaan Helsinki, hän on aika pitkälti niin kun, auttaa, maksaa muualle Suomeen, niin kuin Helsingin veroillaan, niin kuin, mitä siirretään muualle Suomeen. Ja sen takia mun mielestä sekin on nyt niin, että näin nyt vaan on tilanne. Ja valtion pitäisi tulla vastaan tässä asiassa. Ja valtiohan muun muassa, tai tämä Syrjänen esittää muun muassa, että valtiovarainministeri alkaisi jakamaan 10 000 euron käynnistysavustusta jokaista aloitettua vuokra-asuntoa kohti. Että tämä voisi olla yksi semmoinen, että tosin tästä on sitten esitetty, että kokoomuslainen Jan Vapaavuori on käyttänyt samaa aikaisemmin muutama vuosi sitten finanssikriisi, kun puhkesi. Silloin se ei ajanut, silloin se ei toteuttanut, silloin haluttiin tukea sillä työllisyyttä, Helsingin kaupungin olisi saattanut rakentamaan ja se olisi saatu työllisyyttä parannettua. Silloin se ei johtanut tuloksiin, niin sitä täytyy silti miettiä tarkkaan, että onko tämä se keino, mutta tämä voisi olla yksi keino. Ja toinen, mitä Syrjänen ehdottaa, niin on yleishyödyllisen, tämmöinen uusi yleishyödyllisten rakentajayhteisön perustaminen metropolialueen, kuntien, valtion ja yksityisen sektorin toimesta. Tämä on uusi asia, mitä ei ole kokeiltu. Tätä voitaisiin hyvin ajatella, että tämmöinen asia tehtäisiin. Nämä on nyt suoraan lainattu, että sen takia tässä luen paperista. No Pertti, kommentti. Kuulostako hyvältä? No joo, no joo, sitä asiaa, mistä kaikki on puhunut, mä vaan odotan milloin tulee päätöksiä. Ehkä sitten kun perussuomalaiset tulee valta, ehkä ei ennä. Toisaalta. Mä voisin kommentoida äkkiä, kun nyt tässä puhutaan perussuomalaisista, niin toinen, mitä voi sitten käydä tietenkin, että perussia niin kun jäävät pois hallituksesta, niin ei lähdetä kantaa vastuuta. Että sitten kun tullaan valtaan, niin pitää myös kantaa vastuuta. No Pertti, oletteko te perussuomalaiset valmiita kantamaan vastuuta? Joo, siis tämähän on eihän. Puoluepolitiikka pitäisi olla täällä sitten valtuustossa. Se ei ole se. Ja siinä onkin yksi ongelma, kun te olette unohtanut sellaisen asian, että kun mennään Helsingin kaupungin valtuustoon, niin siellä ei pitäisi tehdä päätöksiä puoluepolitiikan mukaan. Jos siellä tehtäisikin nyt asuntopolitiikkaa, niin tämä homma olisi jo hoidettu. Mutta kun siellä sotketaan puoluepolitiikka ja asuntopolitiikka keskenään, niin sitten on tulos tämä, mikä nyt on. No mitäs Terhi, eikö se nyt vähän niin ole, että kokoomus hallitsee yksinään Helsinkiä suurimpana puolueena? No, ei ehkä ihan näin. On itse istun HKL-johtokunnassa ja tiedän siellä, että siellä on edustusto. Kaikilla muilla, esimerkiksi vasemmistovihreät, demarit, heillä kyllä on isompi äänestys. No, vaikka me ollaankin nyt suurin puolue Helsingissä. Otetaan itse asiassa kommentti Pertti tähän näin. Pertti, minkä takia vihreät äänestää jatkuvasti vasemmistolaisia? Onko se havainnut sama? No, täytyy sanoa sitä, että en yhtään tiedä, mutta sen mä tiedän, että näitä lehmänkauppoja siellä tehdään kyllä ja sovitaan asioista niin keskenään. Sillä lailla, että kun sä kannatat niin mä kannatan tätä. Mutta se on, sanotaan näin, että se on joka tapauksessa varma, että valtuustossa ei kukaan pärjää yksin. Ja mä oon sitä mieltä, että sinne pitää nyt valita semmosia, niin kuin mä sanon, hyviä myyntimiehiä. Eli siihen täytyy saada, niin kuin muita tulee mukaan ja täytyy ei riitaa kylvämällä, vaan sitä sopua rakentamalla. Ja niin kuin sanottu, niin mä oon tälläkin hetkellä semmoisissa tehtävissä, että on eri puolueista ihmisiä, mutta kyllä ne asiat vaan hoidetaan, se vaan on näin. Ja nyt pitäisi niinku ymmärtää semmoinenkin asia, että jos tuolla ruvetaan niinku väittelemään, niin kuin mä oon sanonut sitä, että kun puhuttiin lähidemokratiasta, oli siinä ryhmässä mukana, mä teen semmoisen esityksen, että jos voitaisiin edes valtuustossa kokeilla sitä, että kun joku tekee esityksen, niin muut ei tiedä, kuka sen teki, se otettaisiin siihen asiaan vaan kantaa. Kun tiedän, että siellä hyvätkin asiat kaatuu, kun on ollut väärä esittäjä. Ja tämä on se, mikä jarruttaa myös näitä asioita.
No, mites Terhe, onko samaa mieltä kuin Pertti tästä vihervasemmistolaisesta blogista? Kyllä se varmaan on, mutta kyllä mun täytyy sanoa se, että Hokkolan johtokunnassa niin tehdään hyvää yhteistyötä, asioita hoidetaan ja asioita päätetään sen asian, sen puolesta, mitä on, miten ne pitää olla, mikä on yhteisesti hyvää. Ei siellä niin kuin kukaan puolue aja omaa asiaansa. Kyllä ne enemmän niin kuin, yritetään tehdä ratkaisuja sillä tavalla, että mikä on niin kuin mahdollisimman hyvä ratkaisu. Okei. Sitten mennään, otetaan kameramiehen, että stoppi ja startti, päästään viimeiseen osuuteen.